ja 20. Ja Alvaro Parente kuitenkin Espanjassa kauden avauksessa voittaja. Tässä Crosan sitten kuittaa Alvaro Parente, mutta ei kuitenkaan kuittaa, vaan menee sen verran leveäksi, että Parente löytää sieltä paikan. Sitten Crosan painaa siihen kylkeen kiinni ja se oli sitten sitä myöten selvä. En ole tossakaan tilanteessa ihan varma, että kannattiko sijoilla 18-19 puristaa ihan noin rajusti, mutta siinä nyt meni sitten lopullisesti Alvaro Parenten kisa ainakin pilalle. Niin. Nämä on tietysti tässä luokassa vähän vaikeita tilanteita, kun kukaan ei oikein haluaisi antaa periksi, mutta ehkä siinä olisi vähän Alvaro Parentekin voinut antaa periksi. Kyllä se kuitenkin, Crosan oli siellä aika hyvin tuolla sisällä ja ei nyt ihan hullumpia.